se hieno. Lähteeköhän ovi auki tässä mutkassa? On nimittäin sen verran jyrkkä mutka. Ei se on nyt kiinni. Kyllä se sieltä aukeaa. Loistoyksilövi. Todella. Tuossa perseessä lukee jopa ajokki. En tiedä, onko ihan oikein merkkikin. Vähän niinku Scaniaa, mutta vähän ei niinku Scaniaa silti. Videoiksi sitä. Joo. Eiköhän tää riitä. Minuutti kärsimystä takaa. Hienosti kaikki roikkuu. On se hienon näköinen.